Mua on pyydetty kertomaan, mikä on influenssakauden 2019-2020 epidemiatilanne tällä hetkellä. Lisäksi mä tämän epidemiatilanteen jälkeen Hanna Nohynekin puolesta kerron sitten vielä influenssarokotusten kattavuudesta tietoa sekä influenssarokotteen tehotietoja, alustavia tehotietoja. Tässä graafissa on kuvattuna viikoittaiset influenssakäynnit perusterveydenhuollon yksiköissä, eli influenssakäynnillä tarkoitetaan influenssan kaltaisen taudin vuoksi tehtyjä terveyskeskuskäyntejä. Graafissa on kuvattuna kolmelta edelliseltä kaudelta viikoittaiset käynnit ja mustalla viivalla on kuvattuna tämän epidemiatilanne. Keltainen katkoviiva kuvaa epidemiakynnystä ja punainen katkoviiva ylhäällä silloin, kun katsotaan, että on hyvin voimakas epidemia kyseessä. Ja kuten kuvaajasta on nähtävissä, niin tuossa musta viiva kuvaa hyvin, että me olemme juuri ylittäneet tämän niin sanotun epidemiakynnyksen rajan. Ja yleisesti ottaen voikin sanoa, että tämän vuoden talven epidemia on ollut hyvin verkkaisesti etenevä. Ja siellä on ollut jopa ajoittain tämmöisiä viikoittaisia ja alueellisia vaihteluja tässä influenssa-aktiivisuudessa. Hyvin vähän tuossa on niin kuin noususuuntaista, mutta tämä on ollut tosiaan tämmöistä koko kausi tämmöistä hyvin vaihtelevaa. Jos vastaavasti tehdään, että katsotaan, miten se epidemia on edennyt niin kuin eri puolilla Suomea. Tässä käytetään sitä samaa tietoa, eli näitä influenssakäyntiä siellä terveyskeskuksessa, niin se katsotaan niin kuin alueellisesti vertaillaan. Tuossa punaisessa laatikossa on tilanne tämän epidemiakauden osalta, mutta ihan vertailun vuoksi siinä vasemmalla puolella on sitten niin kuin miten epidemia eteni viime epidemiakautena. Ja kuten huomaatte, tällä kaudella meillä on ollut erittäin rauhallista ja siis meillä on sekä siis tässä influenssa-aktiivisuudessa siinä on niitä viikoittaisia eroja, niin siellä on myös selkeitä alueellisia eroja. Jos me verrataan viime kauteen, joka oli aiempia kausia selkeästi laimeampia, alkoi vähän myöhemmin, niin tässä on ihan vastaavaa tällä kaudella havaittavissa, että kausi on alkanut hitaammin. Me ei olla vielä oikein päästy semmoiseen tilanteeseen, että Suomessa se olisi saman tien kaikkialla voitaisiin todeta niin kuin paljon influenssa-aktiivisuutta. Voihan olla, että tämmöiseen tilanteeseen ei tule, vaan että se aktiivisuus vaihtelee eri alueilla eri aikaan. Tällä hetkellä meidän tilanne on se, että tämmöistä korkeata influenssa-aktiivisuutta on havaittavissa Pohjois-Karjalan sairaanhoitopiirin alueelle, että Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin alueella, joka on juuri tuossa kuvattu tuommoisella tummemmalla punaisella. Ja sitten tuo vaaleampi punainen kertoo, että tilanne on niin kuin kohtalainen, eli se on, aktiivisuus on korkeampaa kuin se, mitä normaalisti vastaavaan aikaan yleensä tähän aikaan on aktiivisuutta. Tässä graafissa on sitten tartuntatautirekisteriin ilmoitetut laboratoriovalmennetut influenssalöydökset. Kiinteällä viivalla on kuvattu influenssa-A-löydökset ja tuommoisella aina samanvärisellä katkoviivalla sen kauden influenssa-B-löydökset. Tässä on kuvattuna neljältä viimeisemmältä kaudelta ja tosiaan mustalla viivalla on kuvattu tämän epidemiakauden tilanne. Siinä on havaittavissa, että meillä oli tuommoinen notkahdus tuossa joulupyhien jälkeen ja sitten vähän siinä vuoden alussa, mutta selkeästi nyt parin viimeisen viikon aikana nämä laboratoriovarmennetut influenssatartuntoja on, niin kuin niiden määrät ovat lisääntyneet niin influenssa A kuin influenssa B-viruksen osalta. Jos sitten katsotaan, minkälaisia epidemisiä viruksia, minkälaisia viruksia meillä Suomessa on todettu tämän
epidemiakauden aikana. Tässä meidän seurantaan tulleista näytteistä me ollaan todettu molempia influenssa-A-viruksia, kahta eri alatyypin viruksia, että myös molempia influenssa-B-viruksia, eli kahta eri kehityshaaran viruksia. Siinä pylväsgrammissa on nähtävissä punaisella on kuvattuna pandeemiset H1N1-alatyypin virukset ja sinisellä influenssa AH3N2-alatyypin virukset ja sitten vihreällä on B-virukset. Kuten niin kuin näkee tuossa ennen joulua meillä oli niin kuin suunnilleen yhtä paljon se molempia influenssa-A-viruksia, mutta et nyt näiden viimeisten parin kolmen viikon aikana selkeästi tämä influenssa, tämän pandeemisen H1N1-alatyypin virukset, eli niin sanottu sika-influenssan jälkeläisvirukset, on niin kuin, niitä on todettu enemmän. Influenssa B-viruksista, niin suurin osa näistä, mitä me ollaan todettu, niin on alkuun tullut kliinisistä laboratorioilla lähetetyistä näytteistä, mutta nyt niitä on myös niin kuin ihan tullut tästä meidän ihan normaalista seurantajärjestelmän niin sanotuista anturipisteistä todettu. Yhtä ainutta B-löydöstä lukuun ottamatta kaikki ovat edustaneet tätä Victoria-kehityshaaran virusta. Ja tästä Victoria-viruksista niin esiintyy kahta hyvin erityyppistä virusta. Mutta muistutettakoon tässä kaikille, että vaikka tässä nyt neljänlaista virusta kiertääkin, niin kaikki nämä viruksethan on sisällytetty influenssarokotteeseen. Ajattelin, että tässä vielä mainitsen, kun hiihtolomatkin tässä lähenee ja ihmiset ehkä matkustelee, niin mikä se tilanne meillä Euroopassa, kun se myös monesti myös antaa sitä kuvaa, miten se etenee niin kuin eteenpäin mahdollisesti Suomeenkin ja Pohjoismaihin. Tuolla ylhäällä vasemmalla olevassa kuvaajassa kerrotaan, niin kuin kuvataan influenssa-aktiivisuutta ja mitä punaisempaa kohti mennään, niin sitä korkeampaa se aktiivisuus kyseisessä maassa on. Ja niin kuin nähdään, niin tuolla Etelä-Euroopassa ja muualla Keski-Euroopassa niin aktiivisuus on tuommoista keskikohtalaista, kun taas sit meillä Pohjoismaissa ja niin ollaan joko matalalla ja me Suomessa ollaan vielä oltu siinä perustasolla, joka oli. Tämä on niin kuin edellisen viikon, viime viikon tilanne, kun meidän siinä kuvaajassa, mikä aiemmin tuossa yhdessä diassa oli, niin siinä meillä oli ihan tämä ajantasainen tilanne, eli tällä viikolla mekin ollaan sitten menty tuohon matalalle tasolle, kun me olemme sen epidemiakynnyksen rajan ylittäneet. Sitten tuossa oikealla puoleisessa kuvassa kuvataan levinnäisyyttä, eli katsotaan, että miten virusta todetaan maan sisällä. Ja kuten huomataan, niin kaikki maat, lähes kaikki Euroopan maat raportoi sitä, että viruksen levinneisyys on niin kuin laajaa. Eli virusta on todettu niissä maissa kaikkialla, vaikka se aktiivisuus ei välttämättä ole vielä kovin korkea. No mistä saatte tietoa influenssatilanteesta? Niin tosiaan, kuten jo Ulpu tässä aikaisemmin mainitsin, niin infektiotaudit ja rokotuksista, niin siellä on uudet nettisivut ja sieltä verkkopalvelusta löytyy. Sieltä löytyy ajantasainen influenssakatsaus, jota pyrimme päivittämään kerta viikossa tämän epidemiakauden aikana. Siellä on erikseen tästä Suomen tästä epidemiologisesta tilanteesta, sitten myös näistä virologisesta tilanteesta, minkä tyyppisiä mitä viruksia olemme todenneet näistä meidän seurantanäytteistä. Sitten siellä on rokotekattavuudesta, Suomen rokotekattavuudesta ja sen rokotteen tehosta. Ja sitten myös on kuvattuna kansainvälistä tilannetta. Jos sit haluaa tarkemmin vielä saada kansainvälistä tilannetta tietää, niin sitten Euroopan tautikeskus ja WHO:n heillä on tämmöinen yhteinen julkaisu, tämä Flu News Europe, josta pystyy näkemään se viikoittain päivittyy, mikä on tilanne Euroopassa. Ja sitten WHO:lla joka toinen viikko päivittyvästä WHO:n influenssa-updateista, niin siinä on sitten influenssatilanne koko maailmassa. Ja kauden päätyttyä me aina sitten julkaistaan tämmöinen kausiraportti, missä käydään sitten koko kausi läpi virusta ja epidemian ja rokotteiden osalta. No mennään sitten tähän influenssarokotusten kattavuuteen ja tehokkuuteen, mikä tilanne on ollut 8. päivä.
Kun katsotaan valtakunnallista rokotusrekisterin tietojen mukaan, niin runsas vähän reilu 1 000 000 influenssarokoteannosta on annettu, on kirjattu annetuksi tuolla valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Tämä on hieman aliarvio sen takia, että meillä on jonkin verran tiedollisia siirto-ongelmia näissä rokoteannosten määrissä, erityisesti esimerkiksi yksityisten terveysasemien rokotustiedot ei kirjaudu tänne rokotusrekisteriin. Tämän perusteella, mitä rokotusrekisteristä on katsottu, niin noin 1/5 Suomessa asuvasta olisi ottanut influenssarokotteen tällä kaudella tähän mennessä. Tämä tarkoittaa, että pikkulapsista se on noin 40, 3-6-vuotiaista joka kolmas ja 65 vuotta täyttäneistä hieman alle puolet, noin puolet. Mutta edelleen perustuen siihen, mitä tiedetään, mitä kansalliseen rokotusohjelmaan on tilattu rokotteita ja mitä on rekisteriin ilmoitettu, niin meillä olisi edelleen antamatta pikkusen vajaa 700 000 annosta. Joo, tämä on semmoinen, itse asiassa tämähän on vähän nyt yliarvio siinä mielessä, että meillä tosiaan toki paljon näistä kansallisen rokotusohjelman rokotteista niin on annettu myös terveydenhuollon ammattilaisille, ja ne tiedot juuri ei meille tule. Eli jos se on annettu, tai ei tule siinä tapauksessa, että sitä ei ole mikään tämmöisen julkisen palvelun potilastietojärjestelmään kirjattu, tai sellaiseen potilastietojärjestelmään, joka olisi kiinni avohilmotietosiirrossa. Ja tämähän on se, mitä me toivotaan, että kovasti niin kuin petraantuu siellä pikkuhiljaa siellä kentällä, että yhtä lailla niin kuin yksityiset palveluntarjoajat, kuin että sit työterveyshuollot, jotka usein nykyään on yksityistettyjä, että heidän niin kuin nämä rokotustiedot tulisi myös meille, ja että sitten vaikkapa ehkä tiedämme myös, että tuolla ikäihmisten hoivapuolella ja muualla, niin varmasti osa tiedoista ei niin kuin saavuta meidän tätä rokotusrekisteriä, että näistä rokotteista sitä antamatta on todennäköisesti vähän vähemmän, mutta joka tapauksessa rokotteita on paljon vielä siellä kentällä jäljellä, se on ihan selvä. Ja niitä on siellä varmasti siellä rokotuspisteiden jääkaapeissa ja terveyskeskuksissa ja varmasti on vielä siellä alueellisissa sairaalapteekissa ja lääkekeskuksissa myös rokotteita jäljellä. Näin on. Mutta jatketaan, katsotaan sitten, miten tätä on jaettu. Tässä on niinku kuvattuna eri ikäryhmissä tuolla vasemmalla puolella alhaalla 6-3 kuukauden ikäisillä, keskellä 3-6 vuoden ikäisille kirjatut influenssarokoteannokset ja sitten 65 vuotta täyttäneillä. Tässä tämä vihreä viiva kertoo sen, että paljon niitä on annettu, ja niin kuin näette, niin me ollaan jonkin verran jäljessä tuosta viime vuodesta, mikä osittain saattaa myös johtua myös siitä, että itse asiassa tänä kautena meille rokotteet tuli muutamia viikkoja myöhemmin kuin mitä viime vuonna. Ja se oli myös se syy, miksi se rokottaminen alkoikin julkisella puolella myöhemmin. No mitä tiedetään sitten rokotteen suojatehosta, tämän kauden rokotteen suojatehosta? Suojatehoja pystytään arvioida, kun yhdistetään henkilötunnuksen avulla, yhdistetään rokotusrekisterin ja tartuntatautirekisteriin laboratoriovarmennettuja influenssatartuntoja tai löydöksiä yhdistetään, ja sen perusteella on mahdollista laskea sitten tätä suojatehoa. Sen perusteella tällä hetkellä, mitä on arvioitu, niin lapsilla suojateho 6 kuukauden ja 6 vuoden ikäisillä lapsilla suojateho olisi noin 60% ja 65 vuotta täyttäneillä 41%. Tämä on tänä kautena selkeästi on noin 10%, varsinkin 65 vuotta täyttäneillä, korkeampi kuin mitä se on viime kaudella ollut. Eihän se teho toisaalta ole täydellinen, mikä osittain johtuu siitä, että influenssavirukset muuntuu kokonaan, mutta toisaalta pitää muistaa se, että influenssa on varsin yleinen tauti, ja tämmöisellä ei ihan täydellisellä rokoteen suojatehoilla, niin kuitenkin me voidaan estää suuri määrä näitä tartuntoja ja tautia sekä influenssasta johtuvia jälkitauteja.
Meillä ei esimerkiksi kuitenkaan ole tällä hetkellä myöskään tiedossa, että olisi jotenkin rokoteviruksesta poikkeavia viruksia kiertäisi tai olisi todettu eri puolilla maailmaa. Että siinä mielessä on ihan odotettavaa, että rokotteen antama suoja tulee olemaan niin kuin suhteellisen hyvä tällä kaudella. Tässä on vain kuvattu, kuinka tämä suojateho elää tai niin kuin muut, niin kuin elää tässä niin kuin ajan funktiona. Eli se riippuu siitä, kun mennään mitä pidemmälle, niin myös sitten suojateho, kun meillä tulee myös niitä tietoa enemmän näistä tietoa näistä tartunnoista ja muista influenssalöydöksistä, niin myös me saadaan koko ajan sitten tarkempia suojatehoarvioita. Ja sitten tietysti se suojateho vaikuttaa niin siihen myös se, että kuinka pitkä aika siitä on, kun rokote on otettu, ja siitä, että minkälainen, riippuu myös siitä, minkälainen epidemia on, kuinka hyvin virukset, epidemiset virukset vastaavat rokotevirusta, sekä myös sitten mahdollisesti henkilön terveydentilasta. Mutta viimeisenä vielä kerran muistuttaisin, edelleen kannattaa rokottaa erityisesti ikäihmiset ja riskiryhmäläiset. Aina kannattaa rokottaa siitäkin huolimatta, että epidemia on vaikka se olisi hyvin, hyvin voimakkaastikin päällä, mutta varsinkin nyt meillä ei vielä oikein kunnon epidemia ei oikein tunnu vielä kunnolla käynnistyneen, niin tässä olisi hyvä aika vielä saada suojaakin syntymään. Se, mitä ehkä muistuttaisin tässä, että se suojan syntyminen vie noin pari viikkoa siitä, kun on. Ja ottaen huomioon, että me useimmiten kuitenkin todetaan influenssaviruksia vielä pitkälle kevääseen, niin tässä vielä rokotteen kautta saadaan pitkälle vielä suojaa. Kyllä, ja ihan lämpimästi toivotan, että siellä sosiaali- ja terveydenhuollon pisteissä niin pystyttäisiin nyt vielä tähän aikaan, niin kun tämä epidemia on käynnistynyt näin laiskahkosti, sanoisiko näin, ja huippua vasta odotetaan, niin että pystyttäisiin vielä niin kuin tarjoamaan tätä rokotetta kohderyhmiin kuuluville. Eli kansallisen rokotusohjelman rokotteet, niin kuin äsken todettiin, niin on siellä kentällä vielä jäljellä. Ja kyllähän se näin on, että nyt jos vaan ehtiäisi vielä rokottaa näitä ikäihmisiä riskiryhmiin kuuluvia, niin kyllä me sillä sitä suojavaikutusta saisimme pitkälle sinne kevääseen. Ja se kyllä vähentää sitten taas sitä influenssan aikaista painetta, mitä sitten itse influenssatauteinen ja jälkitauteinen niin aiheuttaa sille terveydenhuollolle. Eli tässä kovasti toivomme, että sieltä löytyisi sellaista halua ja tahtoa ja rokotteita, jos on jääkaapissa, niin että niitä sitten sieltä oikeasti niin kuin annetaan. Ja tästä vähän varmasti tullaan niin kuin uutisoimaankin ja kampanjoimaankin vielä tästä, että se kannattaisi se rokote hakea, kun selkeästi nähdään, että meillä kuitenkin on sitten jäänyt osa kohderyhmiin kuuluvista vielä rokottamatta. No, kiitos omasta osaltani kaikille, kiitos. Ja hyvää jatkoa.